Oppitunti 1. Vaihtoehtojen ostaminen. Luulen, että meidän pitäisi tarkistaa tuosta myymälästä lisää vaihtoehtoja. Kuulostaa kätevältä. Onko siellä hinnat kohtuulliset? Kyllä, olen kuullut, että ne tarjoavat hyvän valikoiman pankkia rikkomatta. Se on täydellinen. On aina mukavaa löytää laadukkaita tuotteita edulliseen hintaan. Täsmälleen. Lisäksi heillä on usein myyntiä, joka tekee ostoksista entistäkin parempia. Rakastan hyvää myyntiä. Tuntuu, että saan paljon. Tehdään lista tarpeistamme ennen kuin lähdemme. Hyvä idea. Näin emme unohda mitään tärkeää. Odotan innolla, mitä löydämme. Oppitunti 2. Ystävällisyys eri kulttuureissa. Olen kokenut ystävällisyyttä kaikilta ihmisluokilta missä tahansa olen asunut tai matkustanut koko valtakunnan alueella. Se on kaunis tunne. Ystävällisyys ei todellakaan tunne rajoja. Ei todellakaan ole. Jokainen vuorovaikutus on osoittanut minulle myötätunnon yleismaailmallisen luonteen. Olen samaa mieltä. On virkistävää nähdä, kuinka ystävällisyys voi tuoda ihmiset yhteen. Täsmälleen. Menitpä minne tahansa, yksinkertaisella ystävällisellä teolla voi olla suuri merkitys. On hämmästyttävää, kuinka hymy tai ystävällinen sana voi piristää jonkun päivää. Kyllä. Uskon, että se luo aaltoiluvaikutuksen ja rohkaisee muitakin levittämään ystävällisyyttä. Täysin. Se on muistutus siitä, että olemme kaikki yhteydessä toisiinsa taustastamme riippumatta. Toivon jatkossakin ystävällisyyden jakamista matkoillani ja arjessani. Oppitunti 3. Lomasuunnitelmat. Kuulin, että lähdet pian lomalle. Kyllä, olen. Olen menossa vuoristokeskukseen rentoutumaan. Se kuulostaa ihanalta. Voin kuvitella kauniit näkymät ja raitista ilmaa. Täysin. En malta odottaa, että pääsen vaeltamaan ja tutkimaan aluetta. Vaellusvuorilla on niin virkistävä kokemus. Olen samaa mieltä. Se on täydellinen tapa irrottautua hälinästä. Onko sinulla tiettyjä polkuja, joita aiot vaeltaa? Kyllä, olen kuullut luonnonkauniista polusta, joka johtaa upeaan vesiputoukseen. Se kuulostaa uskomattomalta. Sinun täytyy ottaa paljon kuvia. Oppitunti 4. Street Food Excitement. Olen kuullut, että heidän katuruokansa on uskomatonta. Ehdottomasti. En malta odottaa, että pääsen maistamaan sitä vieraillessani. Pitäisikö meidän oppia parhaista katuruokavaihtoehdoista ennen lähtöä? Kyllä se olisi hyvä idea. Kun tiedät mitä kokeilla, se parantaa kokemusta. Olen kuullut, että paikallisia erikoisuuksia ei kannata jättää väliin. Täsmälleen. On aina hauskaa sukeltaa paikalliseen ruokakulttuuriin. Olen erityisen innoissani voidessani kokeilla aitoja ruokia. Minä myös. Katuruoka on usein parhaita makuja. Tehdään lista tuotteista, joita kannattaa kokeilla ennen matkaamme. Oppitunti 5. Liiketoimintaehdotus. Olen miettinyt uutta projektia, joka voisi todella lisätä myyntiämme. Se kuulostaa kiehtovalta. Mikä on sinun ideasi? Ehdotan, että käynnistämme nuoremmille yleisöille suunnatun verkkomarkkinointikampanjan. Mielenkiintoista.
Miten aiot tavoittaa heidät tehokkaasti? Voisimme käyttää sosiaalisen median vaikuttajia tuotteidemme mainostamiseen. Se voisi toimia. Oletko miettinyt tämän kampanjan budjettia? Kyllä, uskon, että voimme osoittaa kohtuullisen summan ilman ylimenoa. Hienoa. Entä tämän projektin käynnistämisen aikajana? Mielestäni 3 kuukauden aikajana olisi realistinen alustavien tulosten saavuttamiseksi. Oppitunti 6. Herkullisia ruokakokemuksia. Kyllä, tein. Ruoka siellä on herkullista, ja rakastin jokaista puremaa. Se on hienoa kuulla. Täytyy ehdottomasti kokeilla, kun menen. Sinun pitäisi. Jokainen ruokalaji on täynnä makuja. En malta odottaa, että pääsen kokemaan sen itse. Onko suosituksia? Kokeile ehdottomasti heidän omaa ruokaansa, se on paikallinen suosikki. Lisään sen varmasti listalleni. Et tule katumaan sitä. Se on yksi niistä aterioista, jotka muistat ikuisesti. Odotan sitä innolla. Uusien makujen tutkiminen on yksi suosikkiosistani matkustamisessa. Minä myös. Ruualla on tapa yhdistää meidät erilaisiin kulttuureihin. Oppitunti 7. Ainutlaatuisten esineiden kerääminen. Ainutlaatuisten esineiden kerääminen on mielestäni niin palkitsevaa. Se todella on. Jokaisella teoksella on oma tarinansa ja merkityksensä. Täsmälleen. Se lisää tilaan persoonallisuutta. Keräätkö jotain erityistä? Kyllä, kerään vintage-postikortteja kaikista paikoista, joissa käyn. Se on upea kokoelma. Jokaisen postikortin on tuotava mieleen upeita muistoja. He tekevät. On kuin olisi mukanani pala jokaista määränpäätä. Rakastan sitä. Olen harkinnut oman kokoelman perustamista. Se on upea idea. Mitä aiot kerätä? Oppitunti 8. Unelmoi saarista. Olen aina halunnut vierailla syrjäisellä saarella, se on kuin unelmakohde. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Onko mielessäsi jokin tietty saari? Kyllä, olen haaveillut Bora Boraan menemisestä. Kristallin kirkkaat vedet näyttävät upeelta. Se näyttää todella paratiisilta. Veden päällä olevat bungalovit ovat niin viehättäviä. Täsmälleen. Voin kuvitella herääväni aaltojen ääniin ja kauniisiin auringonnousuihin. Se olisi niin rentouttava kokemus. Aiotteko mennä pian? Toivottavasti säästän ensi vuoden matkaa varten. Haluan myös kokea kulttuurin. Se on hieno idea. Paikallisen keittiön ja perinteiden on oltava kiehtovia. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan saareen ja tapaamaan paikallisia. Oppitunti 9. Viestintä lasten kanssa. Olen pohtinut paljon tehokkaasta kommunikaatiosta lapseni kanssa. Kyllä minäkin olen huolissani siitä. Se on erittäin tärkeää vahvan suhteen rakentamiselle. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että lapseni tuntee olonsa mukavaksi jakaa ajatuksiaan. Se on avain. Avoin viestintä lisää luottamusta ja ymmärrystä. Yritän kuunnella aktiivisesti ja vastata empatialla. Se on hienoa. Lasten on tiedettävä,
että heidän tunteensa ovat oikeita. Olen myös sitä mieltä, että ikään sopivan kielen käyttö on välttämätöntä. Täysin. Se auttaa heitä ymmärtämään ja osallistumaan keskusteluihin paremmin. Etsin jatkuvasti tapoja parantaa viestintätaitojani. Oppitunti 10. Taloushallinto. Minun on saatava parempi käsitys projektimme taloushallinnosta. Se on ratkaisevan tärkeää tietoon perustuvien liiketoimintapäätösten tekemisessä. Mihin perusasioihin minun pitäisi ensin keskittyä? Aloita ymmärtämällä budjetointi ja kassavirran hallinta. Miten luon meille toimivan budjetin? Listaa kaikki kulut ja arvioidut tulot ja muokkaa sitten vastaavasti. Se kuulostaa suoraviivaiselta. Entä kulujen seuranta? Kirjanpito-ohjelmiston käyttö voi yksinkertaistaa tätä prosessia merkittävästi. Katselen joitain vaihtoehtoja. Onko suosituksia? Oppitunti 11. Ammattiurheilun maisema. Tiesitkö, että ammattiurheilussa on noin 3000 työpaikkaa? Se on vaikuttavaa. Se osoittaa, kuinka suuri ala todella on. Kyllä, ja jääkiekolla on pisin historia ja suurimmat perinteet. Täysin. Urheilu on kehittynyt valtavasti vuosien varrella. Minusta on kiehtovaa, kuinka monet ihmiset ovat mukana kulissien takana. Minä myös. Valmennushenkilöstöstä markkinointitiimeihin kaikilla on roolinsa. On hämmästyttävää nähdä, kuinka intohimoisia ihmiset ovat joukkueitaan kohtaan. Ehdottomasti. Yhteisön tuki jääkiekolle on uskomatonta. Haluaisin oppia lisää urheilun eri ammateista. Oppitunti 12. Kulttuuriin ja historiaan tutustuminen. Rakastan matkustamista paikkoihin, joissa on historiallisia kohteita ja elävää paikallista kulttuuria. Se kuulostaa hienolta. Mitkä ovat suosikkikohteesi? Nautin vierailusta Roomassa, historia siellä on aivan valloittavaa. Voin kuvitella. Arkkitehtuurin ja taiteen täytyy jättää sinut kunnioitukseen. Se todella tekee. Jokaisella kulmalla on tarina kerrottavanaan. Pidän myös siitä, kuinka paikallinen kulttuuri lisää matkakokemusta. Kyllä, paikallisten ruokien ja perinteiden kokeileminen tekee siitä rikastuttavampaa. Olen samaa mieltä. Se on tapa yhdistää paikkaan syvemmällä tasolla. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan lisää historiallisia kohteita tulevilla matkoillani. Oppitunti 13. Texas Rangersin tarina. Luin ryhmästä, joka osti Texas Rangers pesäpallojoukkueen vuosia sitten. Se on mielenkiintoista. Mitä tapahtui sen oston jälkeen? Myöhemmin he myivät joukkueen vuonna 1998 ja tekivät 14 miljoonan dollarin voittoa. Vau! Se on melkoinen tuotto sijoitukselle. Se todella osoittaa, kuinka arvokkaita urheilufranchising-sopimukset voivat olla. Täysin. Joukkueen suosion kasvulla on täytynyt olla iso rooli. Kyllä, fanien sitoutuminen ja menestys kentällä ovat ratkaisevia tekijöitä. Haluaisin oppia lisää urheilun liiketoiminnasta. On kiehtovaa, kuinka urheilu ja liiketoiminta kohtaavat niin merkittävillä tavoilla. Oppitunti 14. Viljahaku. Täydellinen. Satuitko näkemään, oliko heillä suosikkimurojani kaupassa?
Luulen, että tein. Huomasin hyllyn, jossa oli paljon eri merkkejä. Se on hieno uutinen. En voi aloittaa päivääni ilman sitä. Ymmärrän. On mukavaa saada aamiaiseksi jotain, mistä pidät. Täsmälleen. Entä sinä? Onko sinulla suosikkimuroja? Nautin granolasta, se on rapea ja täynnä pähkinöitä ja hedelmiä. Se kuulostaa herkulliselta. Meidän pitäisi tarkistaa, onko heillä sitäkin. Hyvä idea. Varmistamme, että saamme kaiken listaltamme. Kyllä. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan mukavasta murokulhosta huomisaamuna. Oppitunti 15. Suorituskyvyn hallinta. Olen miettinyt, kuinka voimme parantaa suoritusjohtamisjärjestelmäämme. Se on tärkeä osa tuottavan työvoiman ylläpitämistä. Mitkä ovat mielestäsi kriittiset osatekijät, joihin meidän tulisi keskittyä? Säännöllinen palaute ja selkeät suorituskykymittarit ovat tärkeitä. Olen samaa mieltä. Kuinka usein meidän pitäisi mielestäsi suorittaa suorituskykyarviointeja? Neljännesvuosittaiset arvostelut voivat auttaa pitämään kaikki tien päällä ja motivoituneita. Se kuulostaa tehokkaalta. Pitäisikö meidän sisällyttää myös itsearviointeja? Kyllä, he rohkaisevat työntekijöitä pohtimaan omaa suorituskykyään. Hienoa. Tehdään ehdotus johtoryhmälle. Oppitunti 16. Kylmä seikkailu. Eilen oli niin kylmä, että jalkamme kipeytyivät. Voin uskoa sen. En odottanut sen olevan noin kylmä. Jääpala ajelehti jalkojemme viereen kävellessämme. Se on selvä merkki siitä, kuinka jäätävää se oli. Tiedän. Meidän olisi pitänyt käyttää paksumpia sukkia. Ehdottomasti. Ensi kerralla valmistaudumme paremmin pakkaselle. Se on kuitenkin aina seikkailu, säästä huolimatta. Totta. Rakastan sitä, että jokainen kokemus opettaa meille jotain. Suunnitellaan seuraavaa retkeä KU:n on vähän lämpimämpää. Oppitunti 17. Sisustusideoita. Mielestäni on hyvä idea päivittää olohuoneen sisustus. Olen samaa mieltä. Tarvitsen myös uudet verhot ja tyynyt olohuoneeseeni. Se piristäisi tilaa todella paljon. Mitä värejä ajattelet? Kalistun pehmeisiin sinisiin ja valkoisiin raikkaan ilmeen saamiseksi. Hieno valinta. Nämä värit luovat rauhoittavan tunnelman. Täsmälleen. Lisäksi ne sopivat hyvin huonekalujeni kanssa. Pitäisikö meidän mennä yhdessä ostoksille tänä viikonloppuna? Haluaisin sen. Tulee olemaan hauskaa poimia asioita yhdessä. Tehdään siitä päivä ja syödään lounas sen jälkeen. Oppitunti 18. Vaihtoehtojen tutkiminen. Pitäisikö meidän mielestäsi liittyä opastetulle kierrokselle vai tutkia itse? Se riippuu todella mieltymyksistämme. Opastetut kierrokset voivat olla informatiivisia. Totta. Mutta yksin tutkiminen mahdollistaa enemmän vapautta ja spontaanisuutta. Täsmälleen. Rakastan ajatusta löytää piilotettuja helmiä itse. Minä myös. Paikan löytämisessä syrjäiseltä polulta on jotain erityistä. Ja voimme käyttää niin paljon aikaa kuin haluamme kussakin paikassa. Kyllä.
Mietitään kummankin vaihtoehdon hyviä ja huonoja puolia. Hyvä idea. Voimme päättää sen päivän mielialan perusteella. Olen innoissani seikkailusta, valitsimmepa minkä tahansa. Oppitunti 19. Humanitaariset toimet. Tilanne sodasta on niin huolestuttava, apu viivästyy. Kyllä, ja avustustyöntekijät itse ovat vaarassa näissä tilanteissa. On sydäntä särkevää ajatella ihmisiä, jotka tarvitsevat apua. Haluaisin, että konfliktista kärsineiden hyväksi tehdään enemmän. Täysin. Kaikki ponnistelut ovat tärkeitä tuen ja helpotuksen tarjoamisessa. Kansainvälistä yhteistyötä tulisi tehdä enemmän avustustyöntekijöiden turvallisuuden varmistamiseksi. Ehdottomasti. On tärkeää asettaa etusijalle apua tarvitsevien hyvinvointi. Toivon, että useammat organisaatiot tarttuvat näihin haasteisiin. Kyllä, jokainen pienikin asia voi muuttaa heidän elämäänsä. Oppitunti 20. Strateginen suunnittelu. Uskon, että tarvitsemme vankan strategisen suunnitelman tulevia projekteja varten. Olen samaa mieltä. Selkeä strategia ohjaa tiimiämme tehokkaammin. Mitä keskeisiä elementtejä meidän pitäisi mielestäsi sisällyttää? Ensinnäkin meidän on määriteltävä tavoitteemme ja tavoitteemme selkeästi. Oikein. Mitä seuraa näiden tavoitteiden asettamisen jälkeen? Meidän pitäisi analysoida nykyiset resurssit ja markkinatilanne. Tämä auttaa meitä tunnistamaan puutteet, jotka meidän on korjattava. Täsmälleen. Sitten voimme kehittää toimivia askelia tavoitteidemme saavuttamiseksi. Tämä kuulostaa kokonaisvaltaiselta lähestymistavalta. Oppitunti 20. Impromptu-chattien luominen uudelleen. Kaipaan niitä improvisoituja keskusteluja, joita meillä oli aiemmin. Tiedän tasan tarkkaan, mitä tarkoitat. Ne hetket olivat niin spontaaneja ja hauskoja. Onko sinulla ehdotuksia siitä, miten tuon yhteyden tunteen voi luoda uudelleen? Ehkä voisimme varata joka viikko aikaa kahville tai kävelylle. Se kuulostaa täydelliseltä. Säännöllinen seuranta auttaisi varmasti. Kyllä. Se antaisi meille mahdollisuuden jakaa, mitä elämässämme tapahtuu. Pidän siitä ajatuksesta. Sen pitäminen rentona tekee siitä luonnollisen tuntuisen. Täsmälleen. Voimme jopa tutustua uusiin kahviloihin tai puistoihin joka kerta. Odotan sitä innolla. Nuo keskustelut piristävät aina päivääni. Oppitunti 22. Säätarkastus. Hei! Millainen sää on ulkona? Näyttää tosi kivalta. Aurinko paistaa ja taivas on kirkas. Se on upeaa. Tämä on täydellinen päivä olla ulkona. Olen samaa mieltä. Ajattelin lähteä kävelylle myöhemmin. Hieno idea. Voisin liittyä joukkoonne. Raitisilma tuntuu aina hyvältä. Kyllä. Lisäksi se auttaa puhdistamaan mieltä. Täysin. Onko sinulla jokin tietty reitti mielessä? Ajattelin, että voisimme kävellä puistossa ja nauttia kukista. Se kuulostaa ihanalta. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan tästä kauniista säästä. Oppitunti 23. Emotionaalinen kirjoittaminen. Olen lukenut tunnekirjoituksesta ja sen vaikutuksista yleisöön.
Se on mielenkiintoista. Sen tarkoituksena on herättää toimintaa, eikö niin? Kyllä. Se voi todella motivoida ihmisiä osallistumaan tärkeisiin asioihin. Mutta olen kuullut joidenkin kriitikkojen syyttävän kirjoittajia tunteiden manipuloinnista. Se on totta. Jotkut ajattelevat, että se voi olla liian dramaattinen tai sensaatiomainen. Se on hieno raja tunteiden herättämisen ja hyväksikäytön välillä. Täsmälleen. Aitous on avaintekijä aidon vaikutuksen aikaansaamisessa. Olen samaa mieltä. Lukijat voivat aistia, kun jokin on sydämellistä vai pakotettua. Kirjoittajien on tärkeää tasapainottaa tunteita tosiasioiden kanssa. Oppitunti 24. Hotellien sisäänkirjautumisajat. Tiesitkö, että useimmissa hotelleissa on normaalit sisäänkirjautumisajat noin kello 15.00? Kyllä, olen huomannut sen. Se on suunniteltu antamaan heille aikaa siivota huoneet. Täsmälleen. Ja uloskirjautuminen on yleensä noin kello 11.00, eikö niin? Kyllä. Se antaa vieraille tarpeeksi aikaa pakata ja lähteä mukavasti. Mutta joskus se voi olla hankalaa, jos saavut aikaisin. Totta. Toivon, että useammille hotelleille tarjottaisiin joustavia sisäänkirjautumisvaihtoehtoja. Se parantaisi ehdottomasti matkailijoiden kokemusta. Olen samaa mieltä. On aina mukavaa tuntea olonsa heti tervetulleeksi. Toivottavasti yhä useammat hotellit mukautuvat asiakkaiden tarpeisiin tulevaisuudessa. Oppitunti 25. Johtamistyylit. Olen viime aikoina lukenut erilaisista johtamistyylistä. Se on kiehtova aihe. Mitkä tyylit ovat kiinnittäneet huomiosi? Muutosjohtajuus näyttää tehokkaalta tiimien motivoinnissa. Täysin. Se inspiroi ihmisiä saavuttamaan täyden potentiaalinsa. Entä autokraattinen johtaminen? Onko se edelleen ajankohtainen? Se voi olla tehokas kriisitilanteissa, joissa tarvitaan nopeita päätöksiä. Tuossa on järkeä. Miten meidän mielestäsi näitä tyylejä pitäisi toteuttaa? Tyylien yhdistelmä voi olla hyödyllistä, sillä se mukautuu joukkueen tarpeisiin. Olen samaa mieltä. Tämä voisi parantaa joukkueemme dynamiikkaa merkittävästi. Oppitunti 26. Toipumisaika. Minulla ei ole kovin hyvä olo. Luulen, että tarvitsen paljon lepoa. Ikävä kuulla. Toipuminen voi kestää pari päivää. Kyllä, mutta toivon, että ei kestä kauan, ennen kuin voin paremmin. Se on henki. Muista pitää huolta itsestäsi tänä aikana. Aion juoda paljon nesteitä ja nukkua riittävästi. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Lepo on elintärkeää palautumisen kannalta. Arvostan huolellisuuttasi. On mukavaa saada tukea, kun on huono olo. Tietenkin. Kerro vain, jos tarvitset jotain. Kiitos. Otan ehdottomasti yhteyttä, jos tarvitsen apua. Oppitunti 27. Rehellisyyshaaste. Tiedätkö, joskus ihmettelen, kuinka vaikeaa on olla täysin rehellinen itsellemme ja muille. Olen täysin samaa mieltä. Rehellisyys voi olla todellinen haaste, varsinkin kun yritämme miellyttää kaikkia. Täsmälleen. Tuntuu,
että totuudenmukaisuuden ja ystävällisyyden välillä on aina löydettävä tasapaino. Kyllä, ja ajan löytäminen kaikelle tekee siitä entistä vaikeampaa. Kuinka hallitsemme rehellisyyttä kiireisen elämämme aikana? Se on hyvä pointti. Huomaan usein kiirehtiväni keskusteluihin vain saadakseni asiat tehtyä. Minä myös. Tuntuu kuin meillä kaikilla olisi kiire, mutta meidän on hidastettava ollaksemme aitoja. Oikein. Ehkä meidän pitäisi varata aikaa erityisesti rehellisiin keskusteluihin. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Nimetty rehellisyystunti voisi todella auttaa meitä saamaan yhteyden paremmin. Samaa mieltä. Se antaisi meille myös mahdollisuuden pohtia tunteitamme ilman häiriötekijöitä. Oppitunti 28. Keskustakävelyt. Usein kävelen talostani kylän keskustaan. Se on niin virkistävä kokemus. Se kuulostaa kivalta. Keskusta on yleensä täynnä toimintaa, eikö niin? Kyllä, se on alue, jossa kaikki kaupat ja kahvilat sijaitsevat. Aina jotain tapahtuu. Rakastan sitä tunnelmaa. Se tekee kävelystä entistä nautinnollisempaa, kun näet ihmisten vilskeen. Täsmälleen. Joskus pysähdyn suosikkikahvilassani pikakahville ennen kuin palaan kotiin. Se kuulostaa ihanalta. Minun pitäisi liittyä kanssasi joku päivä tuolle kävelylle ja kahville. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se on loistava tapa rentoutua ja ottaa yhteyttä. En malta odottaa. Keskusta-alueella täytyy olla niin paljon tarjottavaa. Se todella tekee. Suunnitellaan pian yhteinen kävely. Oppitunti 29. Opiskelijoiden sanomalehdet. Olen lukenut opiskelijalehtiä, ja ne ovat varsin kiehtovia. Täysin. Ne ovat tärkeä harjoittelukenttä demokratialle. Kyllä, ne antavat opiskelijoille äänen ja mahdollisuuden ilmaista mielipiteensä. Olen samaa mieltä. Lisäksi ne käsittelevät aiheita, jotka ovat tärkeitä heidän ikäisensä. On vaikuttavaa, kuinka he käsittelevät vakavia ongelmia ollessaan sitoutuneita. Ehdottomasti. Minusta niitä on erittäin mielenkiintoista lukea, etenkin toimituksellisia osia. Sama täällä. On hienoa nähdä nuorten kirjoittajien kehittävän taitojaan. Täsmälleen. He oppivat kriittistä ajattelua ja esittämään argumentteja tehokkaasti. Toivon, että useammat koulut jatkavat näiden aloitteiden tukemista. Oppitunti 30. Yrityskeskuspalvelu. Kuulin uudesta bisneskeskuksesta, joka tarjoaa erilaisia palveluita. Kyllä, ne tarjoavat kokoushuoneita, toimistotiloja ja jopa hallinnollista tukea. Kuulostaa kätevältä. Miten voimme hyötyä heidän palveluistaan? Pystymme järjestämään asiakastapaamisia huolehtimatta logistiikasta. Entäpä näihin palveluihin liittyvät kustannukset? Ne tarjoavat joustavan hinnoittelun, joten voimme valita, mikä sopii budjettiimme. Se on fiksu lähestymistapa. Miten aloitamme? Meidän pitäisi varata kierros nähdäksemme tilat ja keskustelaksemme tarpeistamme. Hieno idea. Otan heiltä yhteyttä saadakseni lisätietoja. Oppitunti 31. Ylimääräiset tuolit. Jos voisitte tuoda ylimääräisiä tuoleja kokoukseen, se olisi upeaa. Tietenkin.
Voin napata muutaman varastosta. Siitä olisi todella apua, varsinkin kun odotamme suurempaa osallistujamäärää. Kyllä, tiedän kuinka tärkeää on, että kaikille on riittävästi istumapaikkoja. Täsmälleen. Se tekee tapaamisesta mukavamman ja organisoidumman. Varmistan, että asetan ne ennen kuin kaikki saapuvat. Kiitos. Arvostan apuasi tässä. Ei ongelmaa ollenkaan. Kyse on viihtyisän ympäristön luomisesta. Täysin. Varmistetaan, että kaikki tuntevat olevansa mukana. Oppitunti 32. Tieliikennesääntöjen noudattaminen. Ajon aikana on tärkeää kunnioittaa liikennesääntöjä. Täysin. Turvallisuuden tulee aina olla ykkösprioriteettimme. Kyllä, ja turvallisella nopeudella ajaminen on olennainen osa sitä. Täsmälleen. Se auttaa estämään onnettomuuksia ja pitää kaikki turvassa. Jotkut ihmiset unohtavat, että nopeusrajoitusten noudattaminen ei ole vain ehdotus. Oikein. On tärkeää, että kuljettajat ovat vastuullisia ja tietoisia. Muistutan itseäni aina pysymään keskittyneenä ja välttämään häiriötekijöitä. Se on hieno tapa. Tarkkailulla on suuri merkitys. Kannustetaan muitakin omaksumaan turvalliset ajotavat. Oppitunti 33. Kielten opiskelu matkustamista varten. Uskon, että jotkut lauseet ovat hyödyllisiä matkalamme. Täysin. On aina hienoa tietää muutama keskeinen ilmaisu. Lataan kielten oppimissovelluksen, joka auttaa minua harjoittelemaan. Kuulostaa fiksulta idealta. Sovellukset tekevät oppimisesta mukavaa. Kyllä. Voin harjoitella tien päällä, odotan tai matkoilla. Lisäksi ääntämisen kuuleminen on todella hyödyllistä. Täsmälleen. Se lisää itseluottamustani puhuessani paikallisten kanssa. Teen samoin. Voimme jopa tiedustella toisiamme oppiessamme. Se olisi hauskaa. Tehdään siitä pieni haaste. Oppitunti 34. Tulivuoriseikkailut. Kun vierailin tulivuorella, näin henkeä salpaavia laavavirtauksia läheltä. Täysin. Se kuulostaa uskomattomalta kokemukselta. Se oli. Laavan värit ja liikkeet olivat lumoavia. Voin vain kuvitella. Tunsitko laavan lämmön? Kyllä se oli intensiivistä. Lämmön aistii jopa kaukaa. Mikä ainutlaatuinen tilaisuus nähdä luonnonvoima toiminnassa. Se todella oli. Otin paljon kuvia muistaakseni hetken. Veikkaan, että nuo kuvat ovat upeita. Sinun pitäisi jakaa ne kanssani. Aion. Se on muisto, jota haluan vaalia ikuisesti. Oppitunti 35. Kaavioiden luominen projektitiedoille. Minun on esitettävä joitain projektitietoja, mutta en ole varma, kuinka kaavioita luodaan. Se on helpompaa kuin luulet. Mitä ohjelmistoja käytät? Käytän Exceliä, mutta en ole kovin perehtynyt sen ominaisuuksiin. Ei hätää. Voit aloittaa valitsemalla tietosi ja valitsemalla kaaviotyypin. Tuossa on järkeä.
Millaiset kaaviot sopivat parhaiten esityksiin? Ympyräkaaviot sopivat hyvin mittasuhteiden näyttämiseen, kun taas pylväskaaviot ovat hyviä vertailuun. Näen. Pitäisikö minun lisätä tarroja kaavioihin? Ehdottomasti. Tunnisteet auttavat yleisön ymmärtämään dataa. Kiitos vinkkeistä. Työskentelen sen parissa tänään.